Onko somessa tullut vastaan joku hullu, jolla on vihreävärinen tandempyörä? Hyvä. Se on minä. Ja tää on Pyörästä Porscheen ensimmäinen jakso. Ja mä ajattelin, että mä käyn vähän läpi, että mitä tää ihme Pyörästä Porsche nyt on. Eli, jos me aloitamme ihan alusta. Noin 8 vuotta sitten takapenkillä meidän vanhassa Bemari X5:ssä Lapista tulossa takaisin Helsinkiin Opel-automainoksen kuvauksista. Mä sain tämmönen hullu idea, että miten jos testaa tämmönen vaihtokauppasarjaa. Silloin oli jo One Red Paperclip aika vanha juttu. Mä otin inspiraatio siitä ja keksin oma versio, eli One Red Paperclip mut autojen kanssa. One Red Paperclip on siis Kyle McDonaldin projekti, mikä silloin oli joskus yli 20 vuotta sitten, kun se punaisella klemmarilla vaihtoi aina johonkin arvokkaampaan ja hänen tavoite oli talon ja meni noin 20 vaihtoa, niin silloin oli talo vaihdossa. Olen jonkun verran ostanut ja fiksannut, myynyt autoja, eli flipannut autoja. Sitten mä ajattelin, että se voi olla hyvä syy oppia lisää autoista ja näin. Pari vuotta meni ja ei tapahtunut mitään. No sit mun kaveri Piispa, hänellä oli vanha Seat Ibiza ja se kysyi, että haluanko toi auto. Vasen lokari ja ovi oli saanut pusun ja siksi hänen mielestä ei ollut mitään järkeä korjata ja yritä saada jotain rahaa tuosta autosta. Sitten mä otin toi auto ja minulla ja Piispalla on vissiin vähän eri näkökulma, että miten tää meni. Hänen mielestä mä sain hyvän käytöauton ja sit mä käytin vaan toi auton, koska mä olin saanut se ilmaiseksi ja näin. Ja näin se myös meni. Mä käytin se puoli vuotta käytöautona toi auto ennen se leikas kiinni. Mun näkökulma on se, että mä en vaan uskaltanut. Mä kuvasin se eka jakso, en rehellisesti vaan uskaltanut laittaa se eka video julki ja jatkaa se sarja. Niin sit se jäi, mutta tää idea on pyörinyt mun päässä kuitenkin nyt montaa vuotta. Noin vuosi sitten mä aloitin tää kanava ja se oli se pääsyy, miksi mä aloitin sen. Ja mä ajattelin, että mä aloitan sen saman tien, mutta siitä taas tuli tää, että miten tää tulee onnistuu ja näin. Mä aloitin kuitenkin kuvata nämä muut videot ja ajattelin, että mä nyt ens kerään vähän tai kasvan vähän itseluottamus ja sit mä jossain vaiheessa aloitan tehdä tää sarja. Jossain vaiheessa myös ajattelin, että tää on liian vaikea ja ehkä mä vaan teen joku tommonen autoflippaussarja. Mutta nämä autoflippaussarjat olen nähnyt aika paljon viime vuodet ja nyt myös suomalaisia YouTubereita on aloittanut niitä tehdä, niin mä ajattelen, että mä pidän nyt tästä kiinni tää mun alkuperäisestä ideasta ja jos tää ei onnistu, niin sitten se ei onnistu. Miksi tää vihreä tandempyörä? Miksi mä en aloitan sitten autonkaan, jos mä haluan vaihtaa autoja? Silloin 6, 7, 8 vuotta sitten ja myös muutamaa vuotta sitten vielä oli ihan mahdollista saada ilmainen auto. Ja olen yrittänyt semmoinen saada, koska mulle se on tärkeää, että tämä ensimmäinen kohde on tullut mulle ilmaiseksi. Mä yritin saada Facebook-ryhmissä ilmainen auto. Ihmiset haukui muut tyhmäksi, koska mä haluan ilmainen auto, koska semmoista ei ole vissiin enää niin helppo saada. Siksi se jäi vähän keskentää, koska mä yritin jo viime syksynä löydä joku kohde. No, sit tuli nämä kääriäkuvaukset, missä tää pyörä oli mukana. Päivä ennen kuvaukset, niin mä sain kyselyn, että voinko tämmönen fiksata. Mä sitten otin kaikki ylimääräiset osat pois ja sit mä maalasin se kääriä vihreäksi ja
laitoin se takaisin kasaan ja seuraava päivä ne kuvasi nämä mainokset. Mä tiesin sen jo ennen, koska se oli vähän tämmönen pikku juttu, että mä en saa mitään palkkaa siitä, mutta ne sanoi, että mä saan tää pyörä. Sitten mä aloitin miettiä, että no, tää pyörä voi olla jollekin aika arvokas, jos on joku kääriäfäni, joka haluaa se, niin mä ajattelin, että no, mä otan sen. No miksi sitten Porsche ja 911? Se mä veikkaan, että on ollut mukana koko ajan. Ainakin Porsche. Mutta mä uskon, että kun mä tätä keksin, niin sitten oli vaan Porsche. Nyt kun mä aloitin miettiä tästä uudestaan silloin kun mä startasin tää kanavan, mä aloitin taas miettiä Porschesta, mutta sitten mä halusin tehdä se vähän vaikeammaksi. Jos nyt kerran teen tää, niin se, että mä vaan yritän saada Porschen, niin semihalvalla saa kyllä Porschen tänään. Mutta se, että se on 911, tekee, että se on jo aika paljon vaikeampi. Mutta miksi just Porsche 911? Se on mulle aina ollut semmonen auto, mistä mä oon tykännyt. Se on ollut vähän semmonen auto, mitä on tuntenut, että ei välttämättä koskaan tule omistaa. Ja näin. Niin siksi mä ajattelen, että nyt, jos mä teen tää ja mä haluan se mun unelma-auto, mulla on monta semmosia, mä voin tehdä erillinen jakso siitä, että mikä kaikki unelma-autoja mulla on, mutta Porsche 911 on aina ollut. Ja mulla ei ole mikään tietty malli. Siis se löytyy, niin kuin riippuen mikä vuosivalli ja näin, niin se löytyy eri malleja. Mä en tule siihen nyt vastata. Että kyllä mulla on pari semmosia malleja, mistä mä tykkään erityisen paljon, mutta niiden arvo myös joka vuosi nousee, niin katsotaan miten hyvin tää sarja menee. Oli voinut päättää mikä vaan auto, mutta mun mielestä on Porsche 911 on semmoinen, kaikki tietää siitä ja siksi just se mun mielestä toimii hyvin tässä sarjassa. Ja alun perin niin kuin mä sanoin, mä yritin löydä ilmainen auto, mutta sitten kun mä sain tää pyörä ja mä ekaa kertaa itselle vaan keksin toi pyörästä Porscheen, niin se kuulosti niin hyvältä, niin sen jälkeen mä päätin, että mä nyt en yritä yhtään enää saada ilmainen auto ja laittaa toi jonnekin huutokauppaan tai mitä vaan. Et nyt mä teen tää, jos joku oikeasti haluaa tää pyörää, niin ja teillä ei ole auto, niin voitte vaikka ostaa jonkun auton ja tarjoa sitä mulle. Jos mennään seuraavaksi sääntöihin, mä oon tehnyt muutamaa sääntöjä itselle. Se on aika simppeli, että mä en saa laittaa mitään vaihtorahaa. Se pitäisi olla suora vaihto. Mikä tarkoittaa, että teoreettisesti mun pitäisi aina löydä joku projektiauto tai joku auto, mitä mun pitäisi saada kuntoon, että arvo nousee, että mä voin potentiaalisesti saada joku arvokkaampi auto vaihdossa. Ja myös ajatus on nyt saada auto vaihdossa ja sitten jatkaa vaihtaa autoja, mutta en mä näe mitään ongelmaa, että mä otan jotain muuta vaihdossa, mikä ei ole auto, mutta kyllä mä haluan kuitenkin, että se on joku moottoriajoneuvo kuitenkin. Eli mä en tiedä yhtään nyt, kuinka monta vaihtoja mun tulen tehdä, että mä saan toi Porsche. Mä veikkaan, että se on aika monta, mutta ei mulla ole mitään kiire. Niin pitkään kun tää sarja vaan jatkuu, niin se on se tärkein. Ja siksi myös pitäisi yrittää, että nämä vaihdot ovat suht hyväkuntoisia, jos miettii näin, että se ei ole tommonen puolen vuoden projekti, koska sit koko tää projekti vähän kaatuu. Nyt se tärkein on saada tää vaihdettu. Ja monet ehkä ihmettelee, että kuka vaihtaa auto pyörään. No oikealle ostajalle
tai vaihtajalle toi voi olla aika arvokas. Se on kuitenkin tehty mainokseen, missä kääriä ja hääriä on pyöräillyt sillä. Ja nyt silloin sen lisäksi kääriän nimmari. Niin mä haluan uskoa, että se löytyy kääriäfänejä, jotka haluaa tämmönen, koska toista tämmöistä kääriäfänituotteita ei tule vastaan. Niin nyt mä tarvitsen kääriäfäneistä vähän apua, että mä saan tää ensimmäinen vaihto onnistumaan. Samalla mä uskon, että tää ensimmäinen vaihto tulee olla se kriittisin, koska jos mä nyt vaihdan jonnekin pommiin, se tulee mennä niin paljon aikaa ja vaivaa, että mä saan se auto sitten kuntoon, että mä saan se vaihdettu. Niin mulla ei oo täällä alussa nyt mitään kiire vaihtaa seuraavaan kohteeseen, koska mä haluan, että se on hyvä kohde. Ja mä tiedän myös, että se, varsinkin jos on kääriäfäni, tulee saamaan semmonen tuote, mikä on niille arvokas. Eli jos sulla on auto, jonka voisit vaihtaa tähän pyörään, laita viesti. Sitten katsotaan. Se voi olla, että mä otan se vastaan. Se voi myös olla, että mä en ota. Mä en lupaa mitään. Autat myös paljon jakamalla tää video ja laitamalla tää kanava tilaukseen. Se merkitsee paljon. Nyt tarvitsemme vaan ensimmäinen vaihto. Ja sen jälkeen saa katsoa, miten pitkää tää sarja menee. Muista laittaa kanava tilaukseen ja nähdään seuraavassa jaksossa. Takko hei!